joka sulatti monet sydämet viikko sitten. Saa nähdä miten käy tänään. Annetaan isot aplodit Shui Hing! Tervetuloa Shui Hing, welcome! Thank you! Oletko viihtynyt tämän viikon Suomessa? Very beautiful, yes! Lots of massage every day! Shui Hing tässä kertoi juuri viikon ajan tutustuneensa Helsingin nähtävyyksiin. Sinulla oli tehtävänä valmistaa musiikkiesitys. Minkä laulun aiot laulaa? Don't worry, be happy ending! Jaha, ja miksi juuri se laulu? It's my favorite song! Eikä ihme, se on varmaan monen muunkin suosikkikappale. Onko sillä jotain perua sinun kotimaahasi? It's traditional song from Thailand! Eli Thaimaan eräänlaisen kansalliskappaleen laulat nyt. Yes, I'm ready! Anteeksi? I'm ready! You are ready? Yes! Okei, Shui Hing! Thank you.